Mitä meinasit tehdä, että meidän lapsenlapsillakin on maapallo, jossa elää? Nämä tyttären isälleen esittämät sanat herättivät jotain isän sisällä. Tunne alkoi vahvistua ja lopulta vaikutti yrityksen Solarigon synnyn taustalla. Tavoitteemme oli valjastaa auringon voima ja auttaa yrityksiä vähentämään päästöjään. Halusimme mahdollistaa aurinkoenergian käytön yrityksille ilman asiakkaan investointia. Nyt asentamiemme aurinkovoimaloiden määrä lasketaan jo sadoissa. Toteutamme kaikki vaiheet aina suunnittelusta sähkön myyntiin saakka. Suomen suurimman aurinkopuiston olemme rakentaneet jo useaan kertaan. Vaikka emme voi täysin vastata tyttären huoleen yksin, olemme ylpeitä siitä, että voimme yhdessä asiakkaidemme kanssa rakentaa vähäpäästöisempää tulevaisuutta.